Hogwartsiin liittyen videon, koska toivoitte, että tein tästä jonkun videon. Ja joo, mä laitoin Instagramin kuvan, että saatte laittaa siihen kysymyksiä. Toinen kysymys oli, että miten tähän niin kun noustaan kyytiin. Niin tässä, niin kun, tässä on tää lauta, niin kuin varmaan huomaatte. Ja mä en tässä nyt kiinni, että mä kaadun. Niin tähän laitetaan eka toinen jalka ja sitten laitetaan heti perässä toinen jalka. Noin, ei ole sen vaikeampaa. Tää on Star Cruiser ja Samsung on tehnyt tän. Ja se tuli, tai siis tämän näköisessä paketissa se oli, kun se ostettiin. Mistä ostit ja paljon maksaa? Mä ostin tämän tarvikekeskuksesta ja tämä maksoi 300 euroa. Onko sillä vaikeeta ajaa? Ei ole vaikeeta ajaa, koska, tai niinku aluksi oli vaikeeta, mutta ei ole enää ollenkaan. Ja sitten tuon äsken laittoi Jopsuli. Moona Kaisa, miten pitkään sulla on ollut puori? No mä sain sen 2 päivää sitten. Ja sitten alaviiva Emma 11 alaviiva. Kuinka paljon käytät sitä päivässä? No en mä tiedä, kun mä oon tää on 2 päivää vanha, niin oon mä sitä nyt paljon käyttänyt, mutta... Sitten Ronir, onko sulla ajaminen vaikeeta aluksi tai muutenkaan? Niin kuin mä just sanoin, niin aluksi on vähän vaikeeta, mutta ei se sitten muuten ollenkaan. Paljon maksoi toi hoverboard, se maksoi edelleenkin se 300 euroa. Sitten kestääkö hyvin? No kestää sen aika hyvin, mutta mulla on tuolla alhaalla jo halkeama, että... Niin. No niin, eli tää painaa 11 kiloa. Et aika painava, että tätä ei oikein sit kannella tuolla jossain kaupoilla. Ja sitten akun kesto on 10-20 kilometriä niin kuin yhdellä latauksella. Ja sitten latausaika on 3-4 tuntia. Nopeus on 15 kilometriä tunnissa. Ja joo. Eli se olisi moikkaa!